Sitten mä lähden huomenna tekemään Himille uusia filmejä, muutama tai kaksi täsmälleen. Tulevaan albumiin liittyen. Tulevaan mahtavaan albumiin, kyllä. Aamuvieraamme Stefan Lindfors fiilistelee, että tästä tulee 10 vuotta. Kuten sanottua, Stefan Lindfors lähtee tekemään tuoretta Himi-materiaalia videoksi. Ja Stefan Lindfors, millainen väline sulle on video? Millainen ilmaisun välinen video on sulle? Musiikkivideo? Niin, musiikkivideo, joo. Siis britit muuten eivät kutsu nykyään music videoksi, vaan ne käyttää sana promo, eli promomateriaalia. Mun mielestä tämä on tällainen asia, mitä pitää mielessä näin niin kuin tämmöisen bändin musiikkifilmin ohjaajana, että tämän kanssa täytyy jotenkin osata elää, että sun täytyy ymmärtää, että sen pitää tukea tätä bändiä. Ihan niin kuin tämmöisissä raadollisissa asioissa, kuin että levyt menee mieluummin enemmän kaupaksi kuin vähemmän. Ja toisaalta, ainakin mun osaltaani, en lähde tekemään ollenkaan, jos en mä koe, että mä olen luonut jotain sellaista, mitä tässä maassa ei olla vielä tehty. Et siinä on se taiteellinen puoli ja sitten toisaalta tämä, että ymmärtää sen musiikkibisniksen. Ja näiden yhdistäminen ei nyt välttämättä sitten ole ihan helppoa. Onko sulle päätetty, että mitkä tuotteet pitää piilottaa video? Promotuotteet, siellä pitää löytyä suklaalevyt ja sieltä pitää löytyä. Mä olen tehnyt yhden filmin Himille aikaisemmin ja se oli juuri tälle äskeiselle sun soittamalle biisille tasan 10 vuotta sitten. Ja kyllä se niin meni, että mä skrivasin synopsiksen ja ehdotin sen pohjalta tarinaa ja sen mukana mentiin. Tässä tapauksessa niin mä olen nyt Villen kanssa kimpassa ideoinut ja voi sanoa näin klisemäisesti luonut synopsisten pääsisällön ja sen jälkeen mä oon sitten lähtenyt käsikirjoittamaan. Ja jos vastaan tulisi nyt bändiltä ja yhtiöiltä ja kaikilta muilta jotain, että tämä ei käy, niin mä luulen, että tosi pahalla mielellä ja surullisena lähtisin sitten himaan tai uimaan tai baariin ja en lähtisi kamppailemaan enää asiasta. Et jos ei ne olosuhteet luo sit mulle mahdollisuuden tuoda itseäni siihen niin, että mä koen, että se on myös mun duuni, niin en mä sitten tee ollenkaan. Mistä lähtee luova prosessi, kun sä lähdet tekemään musavideota? Lähdet sä ihan laatikon ulkopuolelta vai onko sulla esimerkiksi sellaisia esikuvia, jotka sun mielestä tekee tosi mielenkiintoista videon jälkeen? Ei todellakaan. Okay. Et siis jos niitä on, tai siis varmaan niitä on, mutta ne on alitajunnassa ja hyvä niin, että ei kun päinvastoin. Kyllä mun mottoni on, tai pyrin ainakin siihen, että jos mä jotain ylipäätään teen muotoilijana, suunnittelijana, leffantekijänä, pälä, sisustusarkkitehtina, niin siinä täytyy olla se oma konsepti. Mutta missä se lähtee, se prosessi tai ne ideat, niin se riippuu, tiedät sä, vähän niin kuin tapauksesta. Että mä koitan luoda ensin puitteita, että mitä tässä pitää toteutua ja mitkä on ne asiat. Mutta tietysti musiikin kohdalla niin usein tulee ajatuksia tai visioita. Ihan en mä tiedä mistä. Kysy Freudilta. Siis mä kuuntelen biisejä ja sitten syntyy jotain.